Ja uskoisin, että nuo shampoon ja pullot saattavat vähän jäädä tuohon Tötterölle tänään. Eikä Schumacher tee kyllä mitään tavallisia voitontansseja tuossa korokkeella. Seuraavaksi, hyvät naiset ja herrat, kansallishymnin aika. Thiago Monteiro, porukan selvästi iloisin mies. Soivat Saksan ja Italian kansallishymnit, ja Helen ihan väärässä ollessa jää vähän kesken se jälkimmäinen niistä, mikä sopii tietysti tämän kisan luonteeseen. Ikävä homma, eikä sinä Mihail Schumacher viitsi tätä voittoa paljon tuuletella. Hänen uransa 84. voitto. Rubens Barrichello ottaa kakkospystin vastaan. Ja katsotaan, mikä Thiago Monteiron reaktio. Hän pääsee nostamaan myöskin kolmospalkinnon faniensa edessä kohti taivaata, ja sitä osaa myöskin yleisö tietysti arvostaa. Montero on monta vuotta kartti Amerikassa, on tunnettu mies siellä, ja on tietysti iloinen tuosta hommasta. Tuli aika mielenkiintoista, näytti, että nosti Ferrari tuohon palkintopallikorokkeen viereen. Siinä yhden Ferrareista nostettiin siihen ylös. Voittaja-auto tuodaan siihen. Thiago Monteiro. Kato. Thiago Monteiro on ainoa mies, joka korkkaa tuon champagnepullon, ja sääli hänen kannaltaan, että voitojuhlat ovat tällaiset. Joka tapauksessa mies ottaa tuosta 6 M-pistettä, ja se on kova juttu tälle tallille, ja se on kova juttu Thiago Monteirolle, hänen tulevaisuuttaan silmällä pitäen. Tallitoverin lyöminen tässäkin kisassa, vaikka mukana oli vain 6 kuljettaja, se on kova juttu. Minusta on vähän hölmää, mitä Michael ja Rubens teki, että ne vaan häipyi tuosta ilman. Olisin voinut hoitaa, että ne hoiti kisan hienosti, hyvä show, ja ajo täysin alusta loppuun, ne olisi nyt voinut hoitaa tuon loppuun asti sitten kunnolla. Niin, ei sitä nyt olisi riemusta tarvinnut haljata, mutta tyylikkäästi hoitaa tuokin loppuun. Koska kuitenkin Ferrari-fani ja katsomot täynnä, ne olisi voinut antaa sen hoita, olisi voinut hoitaa sen sampanjan ruiskuttelun ja sanoa sitten lehdistötilaisuudessa, mitä ne on mieltä. Aivan.